Huomio, varo vasen nopea, plus tosi paha sumppu, ei. Oikee. Jatkuu piru pitkä vasen eri, plus kirraa eri, miinus. Huomio 4, oikee eri, miinus kirraa, ei. Jatkuu pitkä pyöreä vasen K, plus loiva. 5. Tai oikee täys, miinus lyhyt, 6. Pirru pitkä vasen eri, plus. 150. Hyppy 100. Vasen K aukee, ei usko. Mä kuulen mitä sulla kurkus toi mikki. Jatkuu pitkä vasen täys, miinus 9. Huomio vasen heti oikeeri, miinus lyhyt, ei. Jarru 3, pyöreä vasen nopee. Jatkuu nyppy 7, oikee täys lyhyt, 6. Pirru pitkä vasen täys, miinus 100. Pirun pitkä vasen täys, miinus. Huomenna mennään Vellipohjaan, mutta nyt tulee turpaa niin, että tukka lähtee. Ei se haittaa. Kytkin luisti ihan törkeästi lähes. Stage is clear for Tony.